Mitä sinulle kuuluu -kortti? Mitä sinulle kuuluu -kortti on tarkoitettu asiakkaan hyvinvoinnin arvioimisen ja puheeksi ottamisen tueksi sekä ohjaamisen apuvälineeksi. Kortti on jaettu hyvinvointiin ja terveyteen vaikuttaviin teemoihin. Liikkuminen, luonto ja retkeily, luovuus, taide ja kulttuuriharrastaminen, mielen hyvinvointi ja päihteettömyys, ravitsemus ja uni, turvallisuus, sosiaali- ja terveydenhuollon ohjaus, neuvonta ja tukipalvelut, toimeentulo, työ, oppiminen ja asuminen, yhteisöllisyys, vaikuttaminen ja sosiaaliset suhteet. Voit ottaa asiakkaan hyvinvoinnin puheeksi käyttämällä kortissa olevia apukysymyksiä. Kysymykset helpottavat asiakkaan kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin ja tuen tarpeen arvioimista. Ohjaa asiakas HYTE-toimintaan. Voit kirjoittaa korttiin tiedossasi olevan toiminnan tai matalan kynnyksen pisteen yhteystiedot. Tarvittaessa tee asiakkaalle hyvinvointilähete. Puheeksioton kortin teemat löytyvät myös Oma HYTE-verkkosivulta, jonne on koottu eri toimijoiden tarjoamat hyvinvointia ja terveyttä edistävät toiminnot ja palvelut. Voit ohjata omatoimisen asiakkaan etsimään toimintaa Oma HYTE-palvelusta. Tunnistamalla asiakkaan tarpeet ja hyödyntämällä Mitä sinulle kuuluu -korttia, asiakkaalle voidaan tarjota oikea-aikaista tukea hyvinvointiin. Hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on yhteinen tehtävämme.